Mutta aivan tuota pikaa odotamme tänne lavalle kunnan lääkäri Irvi Tapani Kaikkosta. Tervetuloa! Ja no niin, hyvää päivää, tervetuloa tänne ja tuota tässä siihen varmaan voi... Joo, hei vaan. Niin, tällainen yleisömäärä tässä, voitte odottaa, että kohta tulee paljon kysymyksiä, pystyttekö käsittelemään heidän... Ei se haittaa, jos on porukka. Mutta jos on paljon tauteja. Ai tauteja, joo. Niinhän tottuu sillä tavalla, mullahan oli kerran itsellä tuo... Mulle tehtiin maksaohitusleikkaus. Niin se sitten vähän helpotti tuota ryyppäämistä. Sen jälkeen on kestänyt vetää aivan erilaisia putkia. Mullehan laitettiin hopea putki tonne ja sehän leikattiin sillä tavalla, että mehän vuokrattiin justiin rikumotorilta moottorisaha. Ja pantiin tosta läpi semmonen hopea putki sinne ja nyt se kestää vetää. Ja se veti helvetin hyvin kestää. Kestää vetää mitä vaan? Ihan ketä vaan. No tuota, nyt lääkärin mielipidettä haluttais kuulla, kun tässä on ollut tätä hirveätä paniikkia tästä lintuinfluenssasta, että pelätään jo jokaista pulua, mikä tuolla taapertelee, niin mikä nyt on sitten ihan se oikea huolenaihe? Miten, millä vakavuudella tähän pitää suhtautua? No ihan ensimmäisenä kyllä mä sanoisin, että ainakin kotona kaikki ne, joilla on käkikello, niin naulatkaa luukut umpeen. Ja toinen juttu ehdottomasti se, että jos jollakin on kesämökki, niin kesämökin kurki hirsi saatana moottorisahalla palasiksi äkkiä ja nuotioon. Ja miehille tiioksi, jos joku nainen hakkeet lokkivalssi, niin äläkää lähtekö. Entäs minä tapasin tuossa muutaman pyryharakan viime yönä? No joo, mutta mehän äsken jo todettiin takahuoneessa sun kanssa, sullahan on tuo ilolintuinfluenssa. Ota minä yhä tarkistan. Kyllä se Markku sitä on. No, muitakin vaivoja tässä pikkasen ollut. Mulla on toi vauhti kuume pääsee keväsi yllä. Aijaa, ootapa mä. Ei vittu, sä oot raskaana. Sitäkö se oli? Ootko sä varma, että se on sulle? No antaa olla, se oli vitsi vaan. Markkuhan syntynyt samana vuonna kuin mun velipoika. Se oli helvetin hieno vuosi. Tuli mustikoita helvetissä. Voi kauhia, mitä mä puhun. Se on paha, kun vetää omia nappia, niin ei aina tiedä, mitä puhun. Mutta ei se haittaa. Minä toivotan teille lämmintä päivää ja hyvää kättä ja pysykää rauhallisina. Siihen löytyy lääkki. Samma ruottiksi, vihar medisiinintin alla probleeme. Hei hei.